Neljän iPadin rockboxiin kuuluu laulumikin johto, kitaran basson johto, 4 kuuloketta, johdot iPadeihin ja laturit miksereihin. Myös audiointerface liitetään iPadin laturilla verkkoon. Mikseristä tulevat pitkät johdot liitetään iPadin kuulokejohtoihin. Valitaan yksi iPad, joka on jam-session johtaja. Valitaan tempo ja sävellaji ja käynnistetään koko jam-sessio tästä iPadista. Säädämme äänenvoimakkuuden tästä jokaiselle iPadille sopivaksi. Ja toisesta mikseristä säädetään kuulokkeiden voimakkuudet. Muut iPadit liitetään samaan jam-sessioon ja he voivat valita omat soittimet. Opettaja voi eri tavoin ohjeistaa, miten lasketaan, kuinka monta tahtia soitetaan tiettyä sointua. Tässä voimme käyttää smart-soittimia tai sitten vähän enemmän vaativia, jossa soitetaan nuotti kerrallaan. Voimme myös hankkia tämän audiointerfeisin, jos se toimii hyvin tarpeeksi uuden iPadin kanssa. Ja siinä tapauksessa voimme soittaa ihan oikeita fyysisiä soittimia. Myöskin laulumikki liitetään tähän audiointerfeisiin.